Mä oon Alasen Kati Hyksolta ja tänään ollaan täällä Kenbiomessuilla ja meillä on täällä esillä Analytigenan laitteistoa ja tässä on nyt esimerkkinä tämä Contra eli yksilampuinen aasi, mikä on Analytigenan erikoisuus. Contrassa on yksi xenonlamppu eli ei onttokatodilampuja, mitä perinteisessä aasissa on. Ja tämä xenonlamppu säteilee koko aallonpituusalueella, mitä halutaan mitata. Ja sitten tietysti meillä pitää olla tarkka optiikka, millä sitten se haluttu aallonpituus sieltä erotellaan. Ja tämä onkin tämmöinen niin kuin perinteisen aasin ja ICP-laitteiston välimuoto, tämä Contra. Ja tässä kyseisessä laitteistossa on itse asiassa 2 atomisointiyksikköä. Eli täältä saa sekä liekkipolttimen että sitten grafiittiuunin. Ja toki laitteesta löytyy sitten myös dedikoidut versiot sekä liekille että grafiittiuunille. Mutta näppärästi sitten tässä samassa kuoressa niin saadaan molemmat atomisointiyksiköt tarvittaessa.